Ja tervetuloa seuraamaan Kingdom Hearts pelaamista. Sormutalla morjensta ja viimeksi me jäätiin tänne. Tänne. Mikähän tämän paikan nimi olisi? Green Room, me ollaan vihreässä huoneessa. Hyvä, ettei pyöreässä huoneessa. Mutta tänne tosiaan jäätiin Leonin ja Juffin kanssa mietiskelemään, että miten helkkarissa, mitä pitäisi ruveta tekemään. Tämä maailmanlaajuinen katastrofi nimeltä Heartless alkaa pikkuhiljaa mennä niin vaaralliseksi, että se irtoaa käsistä ihan justiinsa tää mopo. Ja tossa pöydällä on arkku, joten napataan se tästä pikaisesti. Looks like it's locked. Voi että me ei saa sitä auki, kun meillä ei oo tuohon arkkuun avainta. Voi harmi. No, jutellaan Juffille. I heard that the Keyblade can open all sort of locks. No niin. Give it a try the next time you find a treasure chest or door lock. Hei, hieno idea. Hyvä, että joku sentään hoksas tommosen. Käppäs nyt Sora kokeile. Onnistusko se avaat? Se sama open, ja sieltä löytyy eliksir. Kato perhana maki. Joo, mutta ei hypitä pöydillä. Ja Leon, mitä äijä? Sooner or later the Heartless will find you. Joo. You'll best prepare yourself. Prepare myself! To fight for your life. Are you ready? I'm ready! Let's mennään, minä tappelen kyllä niitä vastaan. Juffy, let's go join Aerit. Say what? Aerit? Okei, okay. No, kuitenkin sama muija. She should be there by now, with the other visitors. Visitors? Ketään tänne on tullut sitten kylästelle? Leon! Sieltä tuli Heartless! Go! Pärjääkö sä? Ai saakeli! Sora, let's go! Yeah, let's go! Let's do this! Turpaa vaan joka ikiselle monsterille. Oh dear. Don't bother with the small fry. Find the leader. Let's go. Mutta Leon! Etkö saa expa, etkö sinä ymmärrä hyvä mies? Oi. Nyt ei mennä muistaa tätä strategiaa näitten kanssa, ei ala. Kyllä se sieltä alkaa tulla, kun hetken muistelee. Joo, ehkä se oli, että näitten kanssa piti heti, kun pystyi, niin mahdollisimman paljon blokata. Wow, tai sitten ainakin pitää väistellä, kun ne tekee tuo ihme spinnauksen. Ja oota, minä kerran kolehdin, oota ihan hetki. Ja sieltä, come on. Sitten jump attack epäonnistu, ja toinenkin epäonnistu. No ei sitten. Ai, se olisi... Money talks. Ja nyt te sinut viimeistettiin, no niin. Joo, ihan mielenkiintoisia. Yksi tapa tosiaan on, että... koska niinku huomas, nuo tykkää aika paljon mennä pitkin, maata pitkin tehdä niitä hyökkäyksiä. Niin yksi tosiaan on se, että hyppää ja tekee ilmassa hyökkäyksiä. Jotka nyt meni oikeastaan aika perhanaan paljon pieleen tuossa äsken, mutta katsotaan, jos tulisi lisää tuota populaa. Noita samoja ritaariheartlesseja, niin no sitten... Sitten testataan uudestaan sitä strategiaa. Muistaakseni täällä pitäisi tulla. Joo, kyllä. Joo, no, se nyt se kompuaminen ei oikein onnistu. Oi. Mutta ei se onneksi ole niin justiinsa. Kylläpä niitä maata pitkinkin saa hakattua. Ja muistaakseni meillä ei edes hirviästi vielä pystytä tekemään ilmalennossa kompoja, joten joo, mennään tällä tavalla. Nyt se... pomppii siinä ees taas, no niin. Mutta kun ei pidä mitään kiirettä, niin kyllä nämä voittaa ihan samalla tavalla kuin kaikki muut. Like that. Hei, sieltä tuli Spirit Shard. Jotain uusia romppeita. Oi, seis siihen paikkaan. So die where you stand, scum. Noin. Ja. Hetkinen, minne se Leon lähti? Kävästään kahtoon, koska jokainen expo on lyönnin arvoinen, you know it. Niin täällä tulee muitakin. Oo, se olisi ollut hieno kompo-aloitus, mutta perhanaa, kun tuo varjo, tavallinen Heartless, niin meni... No, meni sillä varjona. Ettei siihen saanut lyöntiä, mutta ei se onneksi niin justiinsa. Ja sieltä lähtee, ei riittänyt, perhanaa olisi ollut hieno lopetus. Koska niinku huomas, se vaati vaan yhden lyönnin, voi hitto! Tää nyt ei onnistu yhtään tää esittäminen. No, aivan sama, ei se on niin justiinsa. Mennään ihan tavallisesti hyökkäämällä ja otetaan porukka päiviltä, kun niitä tulee sitä mukaan. Alright! Just nui se kombo pitäisi äsken saada, miten se nyt sai niitä tehtyä. Elikkä ilmakombo ja sitten
kaveri menee pitkin maata vähän aikaa, ottaa turpaansa on pökeryksissä, niin silloin se on mahdollista lopettaa. Finishing move, ja finishing. Ja olikohan siinä kaikki? Nähtävästi. Ja siis mehän äsken taettiin... No leveli ainakin saa, mutta opittiinko me jotakin? Kahtoin väärin. Elikkä saatiin vaan niinku HP:tä ja strengthia tai jotain tommosta saatiin lisää. Joten... No matter. Second districtille. Mennäänpä kahtoon mitä täällä on. Ja Leon, olisit voinut kyllä tulla meikäläisen messiin. Sinua kuule tarvittais täällä. Oo, se ei kestänyt paljon. Kiitos tuon strength-bonuksen, mikä tuli level-upin myötä. Ollaan aika vahvoja, niin kuin pienessä kylässä voima. Oho, se ei mennyt kyllä ihan niin. Niin kuin elokuvissa tuo äsken. No ei se haittu. Ja sieltä tuli heti lisää. Ouu, oläpäs mene karkkuun. Ai, nyt tulee ambushia. Onneksi ehti väistä. Noi. Siellä on ambushia, melkein taas on tullut. Joo. Mä kerran tässä kolehdin ja sitten mä kahtoin, että missä sitten ootte. Kolehti. Huh! Jaa, siitä sitten. Finishing. Ei nähtävästi. Se oli lähellä. Noi. Sitten missä sinä oot? Jaa, sinä vaan siellä palloilet, etkä vielä päättänytkään hyökätä. Okei, tänne edes. Noi. Kävästään vähän sen vielä haastaa riittää. Ei kun hetkinen. Pitäisikö jo mennä eteenpäin? Mennään eteenpäin. Jos tässä matkan varrella joku tulee, niin sitten tulee. Mutta en lähde niinku... Tuonne areenalle hakemaan lisää vielä porukkaa, jota vastaan tapella, kun täällähän on muutenkin jo tätä pokulla. Wow, se oli typa. Nyt väistä. Jaa, säkin väisti. Mihin sä menet? No, ei se haittaa. Minä tuun kohta perässä, jos ei se tänne tietää löyvä ja... No, eihän se löyvä. Missä sä oot? Siellä sä kolistelet. Ensimmäinen sai tommonen harniskaa hemmo. What? En mä muista mikä toi oikein nimi oli, mutta eiköhän se selviä sitten. Kun me saajan joku, joka pitää meillä muistiinpanoja yllä, koska eihän minä näytä kaikkia nimiä. Ai se hattu, sinne vaan. Jaha. Yks kompuroi riittää nuihin ja kaksi lyöntiä tavallisiin. Joho, tää menee aika nätistä. Jep. Ja siitä rahat taskuun ja sitten... etsitään... LÄÄÄÄÄN! Ota. Tässäkö ei tuu kettää enää? Alright. No, mutta joo. Mennäänpä sitten tänne. First District. Täällä pitäisi olla turvassa. Ja vois melkeinpä checkata, paljonko meillä nyt on rahaa. 368 money! Really nice! Hei, Leon, talk to me. The First District is secure. If you run into trouble, come back here. Sun pärstä oli äsken piilossa. No ei se haittaa. Mutta... What's that? No mä voisin antaa vinkin, kun me tänne hypätään, että olisiko nyt se aika? On sen. Nyt on sen aika. Gentlemen, what do keys do? Aivan oikein, keys unlock things! So whatever this key unlocks inside, there's postikortti, hei! Ei se nyt ihan nui mennyt, mutta no joo, meni miten meni. Saatiin vielä uusi postikortti ja täällä jossain katon rajassa pitäisi olla arkku ja se on myöskin postikortti. Olisikohan se ollut jopa... Tuoko tämä iso laatikko tästä työnnetään. Come on, Sora, puske sitä laatikkoa. You can do it. Put your back into it. Come on. No niin. Jokohan tuo riittäisi. Ja hyppä. Ei, perhana. Liian reunalla hyppäsi, niin ränniin osuu piikkitukka, niin eihän sitä päässyt läpi. Olihan täällä arkku. No niin, open season. Ja postikortti, hei. Olikohan siinä tällä hetkellä viimeisin? En ainakaan muista, että pitäisi olla jossakin postikortti, minkä vielä saa. Saatan kyllä muistaa väärin, että varmaan on, mutta no... Viedään nyt ainakin nämä postikortit ja... Kylmiä väreitä tuottaa. Onneksi minä en usko aaveisiin. Melkart! Second postcard sent! Mytril Sart! Jotain rompetta saatiin, millä ei vieläkään tehdä yhtään mitään. Lisää rompetta, kiitos! Third! Mega Potion! Oh yeah! Okei. Juffi, mitäs täällä on menes? The first district is all clear, but I don't know about the third district. Se on siis tuolla on kolmas. No sinne nyt ei päästä, se on lauduttu kiinni. Well, goddammit. Olikohan nyt jossain vielä postikortteja? En ainakaan muista yhtään. Tuota me ei saa vielä auki. Tää on muuten olla yksi. Hetkinen, mennäänpä tätä kautta. Nimittäin item shoppi, me ei oo täällä vielä käytykään.
Leo ja item shop, no... Nää näyttää tutulta kolmikolta. Tupu, hupu ja lupu, hei, mahtavaa. Mutta tota niin, täällä jossain oli postikortti piilossa. Muistas taas, että missä se oli. Mihin se lock on meni? Se meni tuonne kattoon, eiks mennykki? Jep, se menee kattoon. Elikkä katossa on tosiaan yksi postikortti. Jossain tuolla. Alkaa tuossa. Kyllä, siellä oli postikortti. Hei, käydään vielä yksi postikortti heittämässä. Ja sen jälkeen... No, sen jälkeen jotain muuta. Muuta mukavaa. Tämä on. Send it. Send it now! Sinne lähti neljäs ja megaether. Hei, jes. Sitä ei pitkään aikaan tarvita, mutta se tulee hyödylliseksi myöskin. Ja käydään juttelemaan Sidille. Ja minkä takia? No Sid on niin mahtavaa ja sille voi aina käydä juttelemaan. What do you need? I'm here to... Shop! No ei me tääs... Ei me mitään leikkaamaa tultu. I'm here to shop! Ja katsotaan, pitää varmistaa, että minkä hinta ne oli Fire Ring. 20% sen 450 maksaa, joo. Ei sillä, että sitä tarvittais vielä, mutta siis on se jossain vaiheessa ihan ok olla. En mä tiedä. No tallennetaan nyt, kun tässä asti ollaan, niin välitallennus. Uusi pointti totta kai, 04. Ja, come on. Uit. Padabum, padabim. No ei sitten. Ihan vähän se pitää vielä opetella tuo ajoitus. Padabum, padabim. What? Ja, mitäs tässä seuraavana on? Me varmaan lähdetään putsaamaan tätä kaupunkia. Perhana, kun täällä on niin hirveästi niitä heartlesseja, niin eihän täällä ole kenelläkään turvallista asua. Leon, tuutko mukaan? Join us! To the epic quest! No ei sitten, jää siihen murjottaa. Minä menen yksin, saakeli. Kyllä minä pärjään. Mutta minne? Missä ei olla vielä käyty? No ainakaan tappelemassa näitten kanssa, kun ne tuli takaisin. Ne ei ole vielä saanut tarpeeksi. Niitä tulee aina pikkuhiljaa lisää näitä harvesseja. No, hyvä on sitten, kerätään kolehti. Ja niin, ja nyt, pysyis paikallaan ihan hetken aikaa. Wow, se oli lähellä. Lucid Shard, sieltä tuli ensimmäinen. Yes, ensimmäinen Lucid Shardi. Just what I needed. No, antaa tulla sitten. Ihan ok aloitus, pakko myöntää. Voi saakeli. No niin. Äläpä tuu sitten. No kyllähän sä sieltä tajat tulla. Mihin sä hypit? What the hell, man? No minä en kyllä sinne hypi, koska täällä on yksi vihiriä tommonen. Vihiriä tommonen. HP-pallo. Vihiriä tommonen siis. Joo, apurema. Tuolla. Nää sitten lock onnia ja... No eihän se onnistu. Liian myöhäistä. Hias. Minkäs teet? Kolehti pystyy. Tuosta yksi. Olepa tuossa. Mutta siis, joo. Mulla on koko päivän aikaa ja taistelen, tai no, tavallaan on, mutta pitäis tässä nyt eteenpäinkin mennä. Joten, sorry mates, tällä kertaa mennään eteenpäin. Ihan oikeesti mennään eteenpäin. No, hyvä on sitten, te ootte siinä niin paasta peesä, niin pakko vähän se siivota tätä huijaa. Ja, joo. Kolehti. Must remember the golehti. Perhana. Ei lähtenyt slaidaamaan tästä. Ui, no niin. On niin hienon näköinen. Mutta nyt päästään sinne kolmanteen distriktiin. Dirt. Se mikään lika oli. Third district. Älä katsoa, mitäs täällä on sitten, kun tää oli lukittu tuolla toiselta puolella. Eli täällä on jotain vaarallista menossa. So let's see. Ainakin täällä on aika värikästä. Joo. Hessu, perhana, terve! Mitä ei? Gorsh, are these the heartless guys? Joo. Hyvä, antakaa mennä! There are no match for you! Oi voi. Vai että yrittää ne piirittää meidät? Come on, jätkät, näytetään niille. They're no match for us.
Kato, Akuukin yhdestä lyönnistä, yhdestä tulipallosta tappaa tommosen saakelin pikkusen ritari. Oi, nyt lähti vähän lapasesta, liikaa innostu, loppu strategiointi kesken täysin. Tapelkaa te, minä kerään kolehtia vielä kun ehtii. Missä sinne, siinä oli vielä rahaa. Onko niin? Melkein, mutta hessu perhana vei viimeisen lyön. Aha! Jaa, just. Että hessu ei vienykään viimeistä lyöntiä, koska seuraavana meillä on vastassa BOSS FIGHT! Ensimmäinen pomotaistelu Aku ja Hessun kanssa. Bring it on! Pistetään poika matalaksi. Ja sitten mentiin liian lähelle. Pitäis muistaa tuossa vaiheessa olla vähän rauhallisemmin, mutta no ei se mitään. Nyt otetaan sitä takapakkia, koska sieltä nähtävästi tulee tommonen rysähys. Ja sitten pistetään jalat paskaksi. Ja sitten otetaan taas vähän sen takapakkia, koska se tulee päälle. Ja sitten taas jalan kimppuu, niin loppuu se pomppiminen. Come on, Sora! Ei vielä. Vähän poispäin. Nyt vahingossa tuli panettua selektiä syystä taikka toisesta. Noin, sieltä lähti sliding. Ja palaa parannaksia meikään. Hei, kiitoksia. Parannas ihteeni. Donald. Ja itestäkin huolta, ei pelkästään meikästä tarvitse pitää huolta, mutta nyt lähdetään taas jalankin. On, duit! Jaha, se lähtee karkuun. Wow, sieltä tulee taas spiraalia. Ja sitten lähdetään tätä slidaamaan tällainen. Näin se homma pelittää. Ja nyt ei anneta tuumaakaan periksi, vai mitä? Kaadetaan tämä tyyppi ihan justiinsa kaadetta. Jes, siltä lähti toinen käsi ja seuraavana lähtee jalaka. Sitten hitän sen jalaka, siinä se on. Mies luulet menevässä, pistetään jalalla koreasti, come on man. Right. Missä se jalaka, ja sinne lähti. Ja nyt, time to end this. Niin, mitäs sä meinaat tehdä vielä? Ei sinusta ole minnekään, you're no match for us. Joi, sieltä tuli max HP:tä, strengthiä ja vaikka ja mitä. Kyllä me ollaan lyömätön tiimi, voi herra jee, me ollaan lyömätön tiimi. Brave Warrior! Uusi sormus! So, you were looking for me? They too have been seeking the wielder of the Keyblade. Minkä? Hey, why don't you come with us? We can go to other worlds on our vessel! I wonder if I could find Riku and Kairi. Are you sure? Who knows? But we need them to come with us to help us find the kid. Sora, go with them. Especially if you want to find your friends. Yeah, I guess. But you can't come along looking like that. Understand? Cool. No fighting, no side fence, okay? Yeah, you gotta look funny. Like us. Yup. Whoa. Yes, the ones on happy faces. Happy? That's one funny face. Okay, why not? I'll go with you guys. Donald Duck! Name's Goofy. I'm Sora. All for one, one for all! Ja meillä on tiimi kasassa. Eikä, että siinä lähdetään vallottaa seuraavia maailmoita. Mutta meillä on varmaan vielä vähän sen kuitenkin tekemistä tästä
tässä Traverse Townissa ennen kuin oikeasti lähdetään seuraavia seikkailuja kohti. Muistasin näin, että vielä oli pari juttua, mitkä pystyy ja kannattaa saman tien tehdä. Niin ei jää tuota niin, niin mitään sitten roikkoa. Little squirt took down that heartless. Who'd have thought it? Such is the power of the Keyblade. The child's strength is not his own. Why don't we turn him into a heartless? That'll get yes, things quicker. Olette. And the brat's friends are the king's lackeys. Swung on the eyes, they're all bilge rats by the look of them. You're no prize yourself. Yeah, what? Shut up! Enough! Ihme, Popula. The Keyblade has chosen. Will it He's be the he one who conquers the darkness? Or will the darkness swallow him? Either way, he could be quite useful. Yeah. Ja ketähän helkkari ne oli? Now whatever, make sure you prepare for the journey ahead of you. We don't know how far the Heartless have spread. Check out the shops here! They got some pretty neat stuff! This is from all of us. 5,000 money! Yes, kiitos. Spend it as you see fit. Okay, minäpäs käytän sen miten ikinä itse haluan. And this is from Leon! Elixir, hei Leon, kiitos, mahtavaa. Good luck! I hope you find your friends. Look out for each other. Keep your spirits up. Kyllä, näin me tehdään. Tää Gamishipaus is outside that gate. Siis mikä on? You can teleport to the Gumiship from save points. Okay, okay. Open the save menu and select Gumiship. Not all save points let you board the Gumiship. Just, okay. The what? That's our ship! Wait till you see it! Hold on! Sora, this is for you! Attain the power of fire! Yes, ensimmäinen taika! Tuli taika opittu! Select magic to cast spells. To cast quickly, assign spells to shortcut buttons in the customize menu. Selvä homma! Casting spells consumes MP using ethers or striking enemies. Replenish MP. Okay. Now you can use magic too. Hey, nyt mä voin käyttää taikuutta myös. There's no such thing as Goofy, give him that other thing. What? You know. Oh yeah. Not get all. Hey. Activating abilities by equipping them. Ja sehän me ollaan jo tehty, koska me opittiin jo tuossa aikaisemmin yksi temppu ja sitäkin on käytetty jo aika monta kertaa. Ja AP ability points, niitä tulee sitä mukaan kun tulee leveleitäkin. Joo, eikä siinä, muun muassa sitä mukaan. Abilities allow you to do all sort of things. Hey kai. Guess we should look for them along the way, huh? Joo. Okay, is that it? Let's get going! Not till we're ready. Not till we're ready. Well, I see big adventures coming their way. Looks like it's up to me to keep track of it all in my journal. No sinäpäs pidät huolen kaikesta mahdollisesta asiasta ja kevästämpäs häkkiä kahtamassa abilities, Sora! Ja dodge roll. No, käytetään sliding dashia sen aikaan pois, että voidaan näyttää, että mikä tuo dodge rolli on. Että nyt kun me on ekuipattu se ja juostassa kun painetaan neljötä, niin me tehdään kärrynpyörä. Ain't that awesome. Tällainhan meikäläinenkin silloin polven korkusena teki, että opettelin abilityn ja käytin aapeen ja sitten ulkona heittelin kärrynpyöriä silloin polven korkusena. Voi niitä muistoja. Mutta laitetaan tuota niin dodgerolli hetkeksi blois signing tästä takaisin. Ja mitäs me nyt 300 voitais tehdä? No, taivas on rajana. No ei oikeastaan sekään, kun tarkemmin ajattelee. Mutta mennään tämmöiseen paikkaan, missä on hey, look at this mark! Paikkaan, missä on the Triforce, eikä ku siis kolme tuommoista sydäntä. Ja se on tommonen sininen kolmen sydämen lenkki, mikä onkaan. I wonder what it is. A Trinity Mark. Ja mitä näitten kohdalla pystyy tekemään, niin Sora, Donald ja Goofy on oltava ryhmässä.
samaan aikaan. Ja sitten kun mennään vaikka nyt tämmösen sinisen logon päälle ja painetaan kolmiota Trinity, niin mitä tapahtuu? Aktivoidaan joku ihme temppu ja teleportataan tänne toisten parvekkeelle ja pöllitään niitten arkusta postikortti, kyllä. Tämmösiä rikollisia meistä on kasvanut. Ja sitten kun me saatiin postikortti, niin juostaa äkkiä viemään se postikortti tänne ison kielen tykö ja Jonnoturilla. Siinä oli 5. postikortti ja saatiin Mythril, ensimmäinen Mythril. Ja niitäkin tullaan kyllä käyttämään ja joutuu keräämään aika paljon. Mutta ei mennä asioitte edelle, hetkinen. Paljonko meillä on mania? 969, melkein tonni, voi perskuteralla. No, oikeastaan mitään pakottavaa tarvetta ei ole vielä yhtään mitään edes ostella ja... Hetkinen, oliko Goofilla joku opittu? No on, Rocket. Rocketta. Niin pistetään käyttöön. Käyttää Goofi sitä sitten taisteluissa, kun siltä tuntuu. Valikkorallia vielä harrastetaan, koska mehän saatiin... Brave Warrior! Me saa ajaa HP-tä 27 asti ja strengthi nousee, niin sitähän me tarvitaan soralle. Strengthiä mahdollisimman paljon. Ja itse asiassa Goofilla, koska sillä on tällä hetkellä eniten HP-tä, niin se ei tarvitse mitään. Ja Donald, no niinku huomaa, sillä on vähiten HP-tä. Niin laitetaan Akulle, Donaldille, Akulle, päätä nyt kumpi on, Suomi vai Englanti, vaikka molemmat. Niin laitetaan Akulle, eli Donaldille, Protect Chain, ja Dolan sai sitä Protect Chainin, niin eiköhän sillä nyt vähän paremmin mene taas. Ja mitä se tiukin reppii? 5 minuuttia aikaa, mitä me ehdittäis vielä tehdä? Me ei heitä paljon mitään, tehdään voi röhmän kävellä. Tuota niin, meikäläisellä on idea, mitä voisi tehdä. Offscreenia harrasta. Kerätä rahaa. Paljon rahaa. Ja jutella Sidille ensin. Yeah, I'm here to shop. How will it be? I want to buy. Already. Ja mitäs mä haluaisin tätä ostaa? No mä haluaisin ostaa 1 Fire-ringin ja Ability Stud Slightly Raises Max AP ja Fire-ring. No, tuli damagea 20% lisää. Kenellekähän se voisi mennä? En oo kyllä ihan varma. Ehkä Akulle, koska se on meidän taikuri. Ja Ability Stud, no kuka tarvitsee AP:tä enämpi tällä hetkellä? Kenellä on enämpi taitoja? Mitä pystyy aktivoimaan, muun muassa Dodgerolle. No, Soralla. Elikkä semmonen tarkoitus olisi tehdä ensi kertaan Kingdom Hearts pelaamisessa, elikkä... Meikäläinen tässä muutaman kolikon käy offscreenina grindaamassa, jotta meikäläinen tosiaan saa ostettua Fire-ringin Akulle ja Ability Studin Soralle. Ja jos nyt tuntuu, että oikein jaksaa hirveesti ruveta kolehtia keräämään, niin sitten hommataan vielä 1 Protect Chain lisää tai jotain muuta, ehkä Obsidian. Tuskinpa vielä. No, mutta se olisi tosiaan meikäläisen battle plan tässä hoitaa nyt ennen seuraavaa jaksoa, joten tällä kertaa never mind, sorry shit, mä tuun ihan kohta takaisin jutteleen, tai no, nyt ihan kohtakaan, mutta ensin laitetaan tosiaan homma tällä, että tallennetaan Accessory Shoppiin tuohon nelossijoitukselle, nelostallennuspaikalle, like that. No perään, ei se vieläkään mennyt oikein. 2 tuntia 8 minuuttia pelattu. Really nice. Ja siinä pistetään tältä erää vähäksi aikaa Kingdom Hearts pelaaminen paussille. Ja ensi kerralla tosiaan kun pelataan ruutuun, niin meillä on hirmuisesti sormuksia sormissa, kunnolla bling blingiä. Ja sitten me lähdetään vallottamaan uusia maailmoita ja meidän uusien kumppanien Aku ja Hessun kanssa. Eikä siinä tältä erää rumu kiittää ja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Over and out.